Fingerpori on ihan tavallinen suomalainen kaupunki, jossa asuu ihan tavallisia ihmisiä. Sitä toki tuossa käsiksen alkuvaiheessakin niin mietti, että miksi tämä Fingerpori on jotenkin niin suosittu ja miksi ihmiset haluaa lukea. Totta kai siinä on se aina se tietty arvoituksellisuus, että ihmiset haluaa ratkaista näitä sanaleikkejä ja mitä toi tarkoittaa. No jokaisessa tarinassa ja episodissa, mikä meillä on, niin on jonkun tyylinen rakkauden kaipuu tai parisuhde tai tämmöinen niin ihmissuhde, lähtöisyys. Jonakin päivänä se rakkaus löytyy. Vaimo lähti. Se on hauska, aika runsas, visuaalisesti aika sillä tavalla hieno, omien takeinen, fingerporimainen. Kiitos. Ja kiitos.